liittyy. Tämä on niinku se viimeinen biisi. No niin. Mä laitan soundit valmiiksi, ettei sit tuu niinku awkward silence. Laita mullekin. Mitä ne on? Siis mulla on oikeesti siis näytty tässä mun hanurissa, mitä mä kattelen. Ja koitan etsiä oikein, että no niin, nyt löytyy. No niin. Tämä seuraava kappale on semmonen kappale, minkä mä oon päättänyt, että sit jos mä joskus pääsen naimisiin, mikä näyttää tosi epätodennäköiseltä tällä hetkellä. Siihen tarvitsee. Yritys on kyllä kova. Joo, yritys on kova, mutta miestä ei oo, mutta joskus tapahtuu se ihme, että näin käy, että mä sen naimisiin. Niin, Timo Kotipelto, tää on nyt käsky. Sinä tulet laulamaan tämän kappaleen minun häihini. Sä oot sanonut tämän joka keikalla. Kyllä, no tilanne ei oo muuttunut miksikään, sulla ei oo mitään hätää siis vielä. Niin joo, mä siis sillä lailla. Niin, mutta ajattelin, mä muistutan sua joka keikalla. Mutta siis, vaikka mulla tää ei ole kauhean ajankohtainen, meillä on tänään täällä yleisössä eräs, jolla se on erittäin ajankohtaista. Missä meidän polttarisankarita siellä? Heinäkuussa! Tarvitsä kaasoa? Mä olisin tosi hyvä siinä. Meikö säkin naimisiin? Milloin? Mä tuun kaikkien häihin kaasoksi. Se on lähimpänä sitä, mitä mä itse sain ikinä kokeen häistäni. Onneksi olkoon sä just kaason. Emilia sai siellä kans kaason. Nyt kuulkaas. Emilia siellä ja sinä, mikä sun nimi on? Jasmin. Mä oon niin onnellinen teidän puolesta, pääsette naimisiin. Ihanaa, mutta sulle ei ole tänään polttarit kuitenkaan. Siis on! Mitä hemmettiä, että meidän keikalla on tuttu polttarit? Hemmetin hyvä kysymys. On ihan hyviä keikkoja tänään. Siis tänne on eksinyt kaksi polttariporukkaa meidän keikalle. Aika juhlaa. Mä sanon kippis teille ja teille. No niin, sitä varten se viina on nyt sulle. No niin, sä kippiset. En halua. Niin mä juonkin, mutta mä en töissä juo. Tai siis nyt mä juon. Rakkaat tulevat morsiamme, tää on teille omistettu, kuulkaas. Ihana kappale Stratovarius-yhtyeeltä, kappale nimeltä Forever. There was no sorrow.